Hillitön. Beba. Moikku! Mä olen moikkaamassa, enkö menossa moikkaamaan mun kummilastani. Semmoista pikkuista 3-vuotiaista. Petteriä. Petelius. Sillä on monta nimeä kuule. Mm-hmm. Mutta mennäänkö matkaan? Mennään, joten pätkien parissa nähdään. Olet rakennettu linna. Eikö se ole hieno? Joo. Sinäkö sen rakensit? Joo. Mikä sen linnan nimi on? No? Petteri. Mikä? Petteri. Petteri? Joo. Joo. Vai temmosta. Meidän sitten rakentaa isomman tuosta. Koko ajan. Onko kuuma? Mitä? Mitä noi on? Keltainen ja sininen. Onko noi lentokoneita? Joo, on lentokoneita. Mitäs noi on? Semmosia nappuja. Siitä tehdään semmosia kuvioita, missä on oikeinkin luttu. Laataan tämmöistä. Mikä tää on? Touhulan lentokenttä. Ei, en saanut. Harmi. Mulla on hieno lentokone. Ei, kyllä sitä. Kolme potsuvaa tommonen punainen kynä. Ja ystävällä. Keltainen kynä! Parani. Työnnäppäs noppa sinne reikä. 2 matkustajaa, 1 lentokone. Jees. Eihän tää vaihda. Ei vaihda. Anteeksi, vaan. Piiri. Mä haluan vaan. Tässä tehdään makkarakeittoa. Valmis nakkimakkarasoppa. Jihu! No niin, ei kun syömä. Ollaanko myös suomalaiset vitun tyhmiä? Siis oikeesti vittu tuo Apollo juttu on mennyt niin ylite. Tästä on tehnyt moni ihminen jo videon tuonne YouTubeen, mutta voi jumalauta. On ihmiset, suomalaiset, vitun tyhmiä. Anteeksi kiroilu, mutta oho. Ebola-virus ei ole erityisen herkästi tarttuva, ymmärtäkää se. Joten vittu lopettakaa. Tähän on varmasti hyvä lopettaa. Joten mä huomenna teen video lisää. Tässä oli minun päivästäni vähän materiaalia, joten hei, tähän on oikeasti hyvä päättää. Niin. Everybody, my cool.